Jukka tässä, morjesta Wisdomin Golf Suomi-kanavalta. Ja viimeksi me katseltiin tota lantion asentoa, että se saisi olla tuossa neutraalissa keskiasennossa, mikä mahdollistaisi sitten semmoisen hyvän kierron. Sen voi sieltä käydä katsomassa, mutta tänään olisi tarkoitus sitten katsoa vähän tota vartalon kiertoa, ja viimeksi me jäätiin siihen, että pitäisikö siinä taakse vienissä, kun hartioita kierretään, niin vasen kantapää, niin pitäisikö se pitää tuolla maassa, vai pitäisikö sen, että pidetäänkö se näin tuolla maassa, vai annetaanko sen nousta. Ja siitähän nyt ollaan montaa mieltä ja mielipidettä. Mutta mä oon itse ehkä niin kun vähän siltä kantailta, että mikä on sun liikkuvuus. Että toisillahan on hyvä liikkuvuus, niin ne voi pitää kantapään maassa ja silti ne saa hartiat kiertymään kunnolla. Sillä että se tulee tänne ihan leuan alle. Mutta mullakin tahtoo olla, että kierto ei ole niin hyvä. Niin jos mä haluan niin kun pitkälle lyödä, niin kyllä mä mieluummin annan sen kantapään nousta. Mutta että voitaisiin katsoa vähän tuota ihmisen anatomiaa, niin palataan sitten vielä tuohon vartalon kiertoon uudestaan. No niin, eli tämmöisen kaverin kanssa sitä golfia sitten olisi tarkoitus pelata. Ja jos nyt katsotaan aluksi sitten sen vartalon kierron kannalta, niin mitä se tarkoittaa. Että jos katsotaan nyt ihan aluksi tätä lannennikamaa täältä, lannennikamia, niin näissähän on muistaakseni noin yhden asteen verran ne pystyy kääntymään. Mutta että ne on mun mielestä niin kuin enemmän tarkoitettu semmoiseen joustamiseen, eikä niinkään siihen, että sieltä ladattaisiin voimaa, että täällähän sisällä kulkee selkäydin ja hermoja, niin ne on aika semmoisia herkkiä asioita, että niiden kanssa kannattaa olla varovainen, ainakin minä itse haluan olla. Mutta että jos nyt katsotaan sitten täältä tätä lantiota, niin täällä on niin kuin reisiluun pää tämmöisessä lannemaljassa. Niin kyllä mun mielestä tämä on nyt ehdottomasti se niin kuin turvallisempi tapa kääntyä. Että toki se tuolta selästäkin joustaa, mutta että se ei ole kyllä mun mielestä niin kuin semmoinen kauhean turvallinen eikä järkevä tapa koittaa ladata voimaa sieltä. Mutta että jokainenhan voi valita sitten niin kuin haluaa, mutta että katsotaanpa sitten tota, mitä se niin kuin käytännössä tuossa swingissä tarkoittaa. No, niin kuin näette, niin anatomian kannalta ei ainakaan mun mielestä kauhean järkevää yrittää pitää niin kuin alavartaloa paikallaan lantioon ja kiertää hartioita, ladata sitä niin kuin alavartaloa vasten. Et siinähän tulee selkään hirmuinen jännite ja kierto. Et kyllähän se on paljon turvallisempi täältä niin kuin pallonivelestä vaan antaa kääntyä. Tietysti me ei haluta mihinkään heijata sivulle, mutta että enemmän tämän pallonivelen päällä tässä käännyttäisiin niin kuin jotain ton tapasta. Mutta ennen kuin mennään pitemmälle sit siihen, että kuinka sitä ruvetaan oikein niin kuin enemmän kiertää ja hakee voimaa, niin kyllä mun mielestä olisi ensin opeteltava semmoinen ihan niin kuin peruskierto ja siitä sitten vasta lähtee kasvattaa sitä liikettä. Että katsotaan, kuinka tommonen ihan peruskierto sitten onnistuu. Eli mun mielestä alkuun semmoinen turvallinen vartalon kierto voisi olla ihan joku tämän tapainen, eli otetaan tukeva asento ja annetaan käsien roikkua tässä edessä ja kumarrutaan hiukan, että kädet voi roikkua. Ja sitten annetaan käsien vaan pudota niin kuin molempiin suuntiin. Ja vartalo kiertyy pois edestä. Eli sitä voi jopa harjoitella näin, että antaa käden ihan pudota rennosti tuohon kylkeen. Nyt oli vartalo edessä, kokeillaan uudestaan, annetaan pudota, edelleen on rintakehä edessä. Ja sitten kun annetaan sen pudota ihan vapaasti kohteeseen saakka, niin vartalohan kääntyy luonnollisesti pois edestä ja sitä ei sen kummemmin tarvitse miettiä. Sama on backswingissä. Ja sitten ne vaan putoaa molempiin suuntiin. Ja tässähän nyt vartalo kiertyy pois edestä. Sitä voi harjoitella tällä, että ottaa vaikka pari palloa tähän ja sitten kuvittelee heittävänsä niitä sen kummempi miettimättä, niin vartalo väistyy pois edestä.
Sitä voi myös harjoitella tämmöisellä ihan kahvakuulallakin. Jos haluaa molemmat kädet mukaan, niin kuin tän on yhdessä. Että annetaan tämän kahvakuulan tässä heilua vapaasti ja pudota omalla painolla. Elikkä mun keho kääntyy ihan 180 astetta. Ja sit vielä tämmönen yksi hyvä tapa on ihan tämmöisellä tämmönen keila. Tääkin on nyt niin muutaman kilon painoinen tai itse asiassa 2 kiloa painava keila, niin tälläkin on ihan hyvä harjoitella. Annetaan sen pudota vapaasti molempiin suuntiin, ihan niin kuin se pallon heittokin. Elikkä noin. Ja ensi kerralla voitaisiin sitten vähän katsoa, että miten tähän niin kuin tulee tämä käsien ja ranteiden liike mukaan. Ja vasta sen jälkeen ehkä ruvetaan hakemaan sitä vauhtia, että pitäisi saada perusliikkeet ja perusteet aika hyväksi mun mielestä. Ennen kuin lähdetään oikein niin kuin sitä isompaa liikettä ja vauhtia hakemaan, että se olisi musta ehdottoman tärkeää, että nämä perusasiat olisi kunnossa ja toimisi hyvin ennen kuin lähdetään vauhtia. Mutta siihen voidaan palata ensi kerralla.